armeijan varikolla. Ei tuu. Mä muistan väärin tän reitin. Tässä kohtaa aina melkein nää lätäköt. Ai niin, tää tulee nyt. Ihan maassa, mennäänkö yli? Mikä siinä on? Yksi eksynyt mulkku. Ei oikein tiedä minne pitäisi mennä. Kyllä. Kova vauhti tulee. Ei. Kovat alamäet tulossa. Niin. Mitä sä äsken teit? Otit jalan irti. Aika vaarallista toimintaa. Aha, jalan heitin mehtään, mutta mulla on tämä. Tämä on hyvä tämä jalan. Kyllä on. Minä käytän näitä. Nää on hyvä.